Mielenterveysyhdistys Helmissä järjestetään paljon retkiä, tapahtumia ja ryhmiä. Ensi viikolla 19. maaliskuuta alkaa 6 kerran luontoretkiryhmä, jota ohjaa toiminnanohjaaja Johanna. Ryhmä on Johannan koulutyö. Hän opiskelee Vierumäellä luontoliikunnan edistäjäksi, koska haluaa enemmän luontoa ja liikkumista Helmiin. Hei Johanna! Joko luontoliikunnan edistämisryhmä on täynnä? No hetkinen, katsotaan. Yhtä vaille paljon. No niin, siitä tulee varmasti kiva ryhmä, kun sinä olet vetäjänä. Ja saat niin hyvät tsemppareet, jopa minä jaksan kävellä. Jopa jotain 150 kilon painoisena. Mahtavaa, että sä oot mukana. Tällainen asenne mulla on. Odotan innolla ensi viikkoa. Niin minäkin. No niin, kiva. Ohjaan teitä. Ja tää ei mene mihinkään muuhun levitykseen tää, että Petri ei laita tätä mihinkään muualle. Ja Petri on luvannut editoida tän ja tehdä kaikki sen mun puolesta. Kiitos Petrille. Hakee mun kalenterin. Ja sit voitais vähän katsoa, että monen aikaan me lähdetään ensi kerralla. Ja voitais katsoa vaikka bussikin jo valmiiksi, millä bussilla mennään. Voitais katsoa kaikki tämmöiset. Joo, ennen kuin lähdetään tänään ulos. Mut nyt hei, ensimmäinen kerta kun ollaan tänään tässä, vaikka me vähän jo tunnetaan toisemme, välttämättä kaikki ei tunne, niin mä laitan tänne nyt muutamia tämmöisiä kortteja. Niin sitten jokainen jos nappaisi sieltä yhden kortin ihan sokkona ja sitten... Mulle kysyttiin, että mitä haluaisit syödä juuri nyt. Niin täällä on purkkaa tai passilla on makean ruokalla palan pientä suolaista, eikä makupalan kunnon ruokaa. Jotain muuta. Mulla tuli toi jotain muuta, kun mä just söin, niin mun ei tee mitään mieliä, eli ei mitään. Okei, no mut hei, tehdäänkö nyt sillain, että mä haen sen mun kalenterin. Katsotaan ensi viikolle jo se bussi, että monelta me lähdetään, niin sitten me tiedetään jo sekin. Ja sitten mennään laittaa kengät jalkaan ja lähdetään ulos. Mut mä haen sen. Okei, eli mennään sitten siihen ensi viikkoon. Onko teillä jotain toiveita? Miltä hei se kuulosti se ensi viikon mun idea sinne Kuusjärvelle, ilmauintiin, saunaan? Että ei tarvitse. Ei tarvitse, mutta totta kai mä kannustan sen. Sarjana tulee kyllä. Kyllä. Joo. Oliko sulla Seppo joku, että sulla oli joku ryhmä? Joo, mulla on 16 täällä, eli me ollaan tultu siihen mennessä. Joo. Mä menen hei tänne HSL. Oliks Tiinalla, Sarjanalla, Petrillä jotain? Se on se arki haltuun monelta. Olikohan se ensi viikolla vielä? Purkkaa vielä. Se alkaa 2.4. Alkaako? Joo, ja me ehditään siihen. Joo, tosiaan. Siis eikö sehän ole aamulla? 9.15 jopa alkaa arkehaltu. Eli kaikki käy. Eli. No hei. Tämmönen menis kun Paavalin kirkon pysäkiltä ja me voidaan tehdä niin, että me lähdetään täältä kaikki yhdessä. Tai sitten voi mennä suoraan Paavalin kirkon pysäkille, ihan miten haluaa. Niin ensi viikon tiistaina tää lähtisi 12.44 siitä, eli 15 vaille. Ja tää HSL-sovellus neuvoo, että pitäisi lähteä tästä Mäkelän kadulta kävelemään 12.29, eli puoli yhden aikaa. Niin 25 yli. Niin, et kyllä meidän kannattaa, ettei sit vaan myöhästytä. 12.25. 12.25 olisi ensi viikon tiistaina. Onko Sarjannalle ok? On. Yes. Tullaan tänne, niin täällä ehtii syömään vielä. Tässä ehtii syömään, jos haluaa vähän syödä, mutta muistakaa, että me mennään siellä sitten vielä lounaalle. Sarjannalla on ollut mun kanssa siellä. Siellä mä tiedän sen ainakin syöminen. Siellä ei ole seisova pöydä, mitä syödään paljon. Joo, ja siellä on tosi hyvä ruoka aina. Ei täällä sitten tarvitse syödä. Ei välttämättä tarvitse. Jotain pientä vähän ehkä, jos haluaa. Haluatte laittaa ylös, mutta mä voin vielä myöskin laittaa tästä teidän muistutusviestit. Laita viesti. Mä laitan viestinä. Eli ensi viikon tiistaina me lähdetään 12.25 tästä yhdessä.
Muistakaa, että hoitakaa itse ne omat bussiliput ja se on se ABC-vyöhyke. Mulla on valmiina. Yes. Mulla on AB-lippu. Muistakaa se, että siihen saa lisävyöhykemaksu, jos AP kautta. Kylmäuintiin, mitä mä todellakin toivon, niin sitten otatte mukaan omat peseytymisvälineet, pyyhkeen ja jos haluaa jotain samppuita ja mitä nyt sitten, uikkarit ja sitten jotkut lipilapit on aika hyvä, eli siis jotkut kroksit tai jotkut läpyskät, millä voi sitten sieltä saunalta, on kivempi kävellä sitten sinne kylmäuintipaikalle. Siinä on pieni matka, niin se on inhottava kävellä sitten. Ja sitten omia kenkiä. Vähän niin kuin soraa tai semmoista mielestä. Kyllä. Onko siellä nyt mahdollisuus savusaunaan? Siellä on, mä luulen, että meiltä on näin vähän, niin meillä on hyvä mahdollisuus myöskin savusaunaan. Eli jos haluaa savusaunaan mennä, niin voi mennä myös savusaunaan. Ei olisi, mutta nyt voisi mennä. Nyt voisi mennä, kun meitä on niin vähän. Ja savusauna on sillä lailla, että se on niin kuin kaikille. Että sinne mennään uikkarit päällä, että sinne me voidaan mennä kaikki yhdessäkin sitten. Mennään yhdessä syömään ja sitten mä katson teille bussit siitä, että millä pääsette ja näin. Ja sitten päivä päättyy siihen. Varmaan niin kuin 3:30 mennessä sieltä niin kuin ihan viimeistään kyllä lähdetään. Joo. Ihan viikkarit ja käyn sen Kuusijärven ympärikävelyllä sillä aikaa, kun tuossa sauna. Hyvä idea, Seppo. No. Just näin. Mä laitan teille vielä kaikista näistä muistutusviestiä, mutta toi on hyvä idea, jos haluaa skippaa sen. Eli jos ei halua kylmäuintiin, niin sit voi käydä kävelemässä sen. Tai sit voi keskittyä kuvaamiseen. Tai sit voi keskittyä kuvaamiseen. Katsoa riittääkö rohkeaa. Tai saunoa tietysti, jos ei ole kylmäuintia. Tai saunoa, joo. Mutta kyllä me Petri sinut mielellään sit otetaan, sä voit kuitenkin tulla kylmäuimaan tai kävelemään, vaikka sä kuvaat. Kyllä mä kävelen jonkun verran. Joo. Mut hei, nyt lähdetään. Päästään oikealla. Joo. Mä laitan ne tonne. Joo. No niin, osa porukasta halusi nyt jo ottaa sauvat mukaan. Se näyttää mitä. Aina on hieno, niissä on ryskussuojat. Ja sitten, noin, sitten Toiselle puolelle. toiselle puolelle. Ei se pysy oikein. Siinä on vähän huono se. Kello on 15 vaille. No niin, nyt mä ehdotan, että noin puolisen tuntia kävellään ja jos haluatte kävellä enemmän, niin mulle kyllä vastaa. Sitten pidetään reitti semmosena, että meillä ei oo nyt kaikilla noita piikkejä, niin ettei sitten kukaan kaadu tai mitään sellaista. Sitä mukaan, että kaikki pysyy mukana ja vasemmalle, kun siellä on... Lähdetään katsomaan. Se on kokonaisvaltaista, kun ottaa sauvat, parantaa ryyhtiä. Ja sitten tulee se asento otettu ihan eri lailla, kun sulla on sauvat kädessä. Mutta tästä viimeisellä kerralla lisää. Mennään tästä näin ja sitten käännytään oikealle. Jaksaa. Hyvä, Petri. Tuli penkki vastaan. Johanna antoi minulle laiskalle mahdollisuuden istua vähän aikaa. Vähän Petri hetken.
Niin, toi takareisi on nyt. Niin, teillä on hyvä, kun teillä on noin sauvat. Taukojuppa tekee ihan hyvää. Huonokuntoista kuvaa alkaa vähän väsyttää, mutta päästään kuulemma kahville taloon, niin se piristää. Motivoi. No niin. Saat paljon nopeammin kävelemään, mitä sä sanot, ja jaksat kävellä aina paljon pidempään, mitä sä itse arvioit. Ja tässä oli vähän tämmöistä itsensä haastamista. Arto, olit nopein, tuleeko sieltä muut perässä? Mä tulin tossa tiellä läpi. Siitä joo. Noniin! Hyvä! Hyvä me. 45 minuuttia oltiin eka. Hienosti Saako mehua? Vai pitääkö ottaa kahvia? Mut vettä ja kahvit ainakin. Mehusta et voi olla varma. Tässä sen verran kuntoliikunnan asiantuntija jo, että mun kannattaa 2 kertaa viikossa kävellä, hyvin pieni lenkki. Onko tää jo tarpeeksi kunnon kohottamiseen kerran viikossa? No peruskuntoa kohottavaa voisi kyllä tehdä ihan joka päivä ihminen. Ei, mä katkaisen tämän videon. Tämän näköinen on videokuva ja hikinen raskaan lenkin jälkeen. Ei ole kuvissa vielä näkynytkään. Hirveän matalan kynnyksen, kun siinä on 2 portaat, voi mennä toisista alas, sitten siellä on pari metriä se sit toisista ylös, niin se on helpompaa kuin siellä uimahallin, tiedäksä. Se on niin, kun se on tommonen jatkumo. Totta. Se on tosi kiva, ja sitten se ottaa jalat ottaa pohjaa. Et onhan se kiva niin vetää pari vetoa ehtii ottaa siinä. Me ollaan nyt tänään tässä ryhmäydetty. Valitettavasti tänään yksi ihminen oli estynyt, mutta meitä on 6 tässä ryhmässä ja kaikki on nyt esittäydytty tänään ja sitten käytiin vähän kävelyllä sen jälkeen, että 45 minuuttia käveltiin. Ei ollut trackeria, sport-trackeria, mutta arvioitiin, että 2,5–3 kilsaa käveltiin, mikä on siis tosi hyvin ekaksi kerraksi. Sitten ollaan jo sovittu ensi kerralla, että mennään kylmäuimaan. Kuusjärvellä ollaan katsottu bussit jo valmiiksi ja mä lupasin vielä laittaa muistutusviestit. Ja Johanna oli hyvä tsemppari, jopa minä jaksoin kävellä. Tosin 1 tauko oli. Kuusijärvelle ollaan menossa toisella kertaa. Sää on vähän huono, sataa räntää, mutta paranemaan paino iltapäivää kohti. Ei meitä sää haittaa. Eli lähdettiin nyt Helsingin Vallilasta. Me lähdetään kävelemään tästä yhdessä Kalvalikirkon pysäkille. Meillä menee noin 1,5 kilsaa. Porukka menee tuolla. Ja sitten me matkataan yhdessä bussilla siitä Vantaan Kuusijärvelle ja sitten me mennään siellä kylmäuimaan. Mä vähän kerron, että mitä kaikkea se kylmäuinti. Ihan semmoista pientä tietoiskua vaikka teille tuossa bussissa. Ja sitten sit me lopetetaan retki siihen, että me mennään yhdessä syömään. Busseja tulee, mutta ei tule vielä meidän bussiin, se on 721. No niin, Sari-Anna. Oletko mones kerta, kun meet Kuusijärvelle? No mä voin veikkaa, että 3. kerta. No niin, eihän itse asiassa paljon vielä ehdit monta kertaa käymään, jos paikka viihdyttää. Se on ihana paikka. No niin. Mä pistän kohta sporttrackeria päälle. Johannalla oli jotain asiaa. Johanna, sulla oli jotain asiaa kylmäuinnista. No niin, eli nyt me ollaan menossa kylmäuimaan. Tai mä en tiedä kuinka moni tässä osallistuu, mutta ne, jotka ei osallistu, niin he käy sitten vähän kävelemässä.
Mutta me mennään ainakin Sarjannakaan kylmäuimaan ja sitten kylmäuinnista halusin sanoa, että se vaikuttaa ihmisen mielenterveyteen, se alentaa verenpainetta. Ja hei, siitä tulee ruskeata rasvaa. Niin, se polttaa se kiihdyttää aineen vaihduntaa ja se polttaa ruskeata rasvaa. Sillä on tosi paljon kaikkia erilaisia hyvinvointivaikutuksia. Okei. Onko Sepolla kaikki hyvin? Hyvä. Ensi kerralla tullaan sitten tähän kyllypaikalle. Tällä kertaa vaan kylmäuidaan ja vähän kävellään, mutta taitaa olla ensi kerta, mutta sitä seuraavalla kerralla tullaan takaisin Kuusijärvelle. Kuusijärvi on pieni järvi Vantaan itäosassa Kuninkaanmäen ja Päiväkummun välissä. Järvi on arvokas virkistysaluekohde, koska se sijaitsee lähellä asutuskeskuksia ja suuria teitä, ja koska Vantaalla ei ole muita järviä. Kesäisin järven uimaranta on suosittu ja talvisin Kuusijärvellä harrastetaan avantouintia. Kuusijärvi on 440 metriä pitkä ja 240 metriä leveä. Siitä työntyy pieni lahti kaakkoon. Järven pinta-ala on 7,22 hehtaaria ja rantaviiva on 1,33 kilometriä. Paparazzilla kävi tuuri. Zoomailin paria merenneitoa. Hienosti, Arto. Oliko Arto vesi kylmempää kuin luulit vai lämpimämpää kuin luulit? Mitä Arto sanoo? Oliko paha? Oli vähän. Aha. Täällä on mittari, tuu tänne kattoo. Nollasta kumman. No ei, ai siinä on mittari. Eiköhän nää riitä. Ensi kerralla mennään siis Haltialaan ja otetaan bussiin. Mä katsoin, että 600 päästään. Ja sitten meidän ajatus on niin, että käydään vähän kävelemässä. Ja sitten siellä on niitä kotieläimiä. Nyt en ole varma, että mitä kaikkia kotieläimiä siellä on. Voin senkin teille selvittää ja laittaa sitä viestiä ensi viikolla. Ja siinä on vähän pääsee näkee luonnonvettä, että siinä menee koski ja ne eläimet ja sitten siellä on metsää, käydään vähän kävelyllä ja sitten lopetetaan se ensi viikon retki sitten siihen Haltialaan kahvilaan, koska siellä tehdään siellä tekevät itse munkit. Käydään munkkikahveilla sitten. Se on meidän ensi viikon. Mut nyt jatketaan herkuttelua täällä. Mä sanoinkin jo yhdessä videopätkässä, että hyvä ruoka hyvässä seurassa, niin se on mielenterveyden tae. Kyllä. Suomalaisen aterian kuluna on kahvi ja kahvin seurassa on kiva rupatella. Hyvässä seurassa. Niin katsotaan tosta lähellä 56. Ja sitten lähtö. Päiväkummun tieltä lähtisi niin, että meidän pitäisi 13 yli lähteä. Meidän pitäisi lähteä sinne niin kuin nyt. Mutta mä en kävele sinne, mä kävelen tähän lähipysäkille. Meillä on tilanne, nyt lähdetään. Eli sä menet tästä? Mä lähden tästä, mutta olisi kiva tietää etukäteen, mihin aikaan sit menee edes, niin ettei lähde turhaan seisomaan pysäkille. Tästä lähipysäkiltä menee 738 15:43. No huh. Joo. Eli mä sit sillä meikkä. Tuut meidän. Joo, mä tuun teidän kanssa.
Hei, ootteko te valmiit, jos me lähdetään? Niin... Mennäänkö me sinne 721? Mennään 721. Joo, hyvä. Mikä oli kivointa reissussa? Oliko se uiminen, saunominen, syöminen vai seura? No seura. Seura oli kivointa. No juu. Sitten minä lasken itsenikin siihen joukkoon. No niin. Kiitos. Se on taas tiistai ja Johannan ryhmä ollaan menossa Haltialan tilalle. Siellä on kotieläimiä ja vähän kävellään. Ei vielä sada, mutta sadetta ne on luvannut iltapäiväksi. No niin, eli nyt meillä alkaa käynnistyä 3. kerta. Me lähdetään Haltialaan. Tavataan tuossa bussi 600. Ja kerron teille bussissa, missä jäädään. Ja nyt kun mennään hyvissä ajoin, niin me kerätään sinne Lampolaan. Asia selvä. Mä oon ihan eksyksissä, mutta ilmeisesti toi ryhmäohjaaja tietää mihin me ollaan menossa. Joo, nyt me ollaan tultiin just bussilla Haltialaan, tai Haltialan viereen. Haltiala on tuolla. Nyt me lähdetään tästä kävelee. Tästä kävelee pikkusen vajaa kilsa tuohon Haltialan tilalle. Ja mennään nyt reippaasti, koska me kerätään vielä Lampolaan. No niin. Täällä on jo kevättä ilmassa. Täällä ollaan puhdistettu hiekat näistä jalka- ja pyöräteistä. Siinä on se bridge, like a bridge over Vantaajoki. Mennään toiselle puolelle Vantaajokea ja siellä sitten äkkiä tulee vasta Haltialan tila. Ja lampaat. Tää on tällainen näköjään vähän romanttinen silta. Täällä on joku laittanut luko romanttisuuden merkiksi. Täällä on enemmänkin lukkoja. Ollaan siellä maakunnassa. Tää? Varokaa pyörää! Tervetuloa keskuspuistoon. Olemme keskuspuiston alueella. No Sepon lenkkarit on kyllä niin komeet, että mistä täytyy ottaa vielä uutta videoa. Siellä on jotain härkiä. Vanha pehtori onkin nyt kiinni ja päästäkään sinne, mutta Johannalla on kai jotain eväitä mukana meille. Ja... eikö me mennä tonne kumminkin istumaan? Voi ei, meillä kävi huonottakaan lampaalla. No, me ei voida tehdä täällä kun kävellä. Lampalankaan ei päästä. No mut nyt mennään kattoo noin muut eläimet. Voi ei, ja sitten näytän teille, että nyt mua harmittaa toi Jaahi. Älä tuu kävely, vikan kävely. Mitä jos me silloin tultais tänne sauvojen kanssa? Täällä on oikeesti tosi kiva se. Joo. Ja sit käytäis kattoo, ne voitais miettiä, kun te pääsette niillä bussilipuilla, mitkä teillä on. Joo. Siellä jotain vuohia näkyy sumussa. Sumun se takana seassa. Vielä niitä enemmän. Niin kuin... Tässä oli pieni vielä. No löytyyhän tätä kunnon eläimiä eikä vaan ihmisiä. Kunnon harka. Mäkin oon härkä horoskoopissa. Mäkin on härkä. Ai tässä on 3 härkää. Kaksonen karoin. Te olette härkiä, mä oon kaksonen. Ai jaa. Samanlainen eli härkä. Näitä kehtaa kuvata kauemminkin. On niin mustaa toi toinen. Kaksi mustaa ja 2 rukkeja. Ai niillä on ruokaa tuolla aikoina. Panee kepukat sinne, ettei ne No niin, me pidetään vähän taukoa nyt tässä
Kuvaaja alkoi taas vähän väsyttämään Ei niin kuin haittaa. ekalla kerralla. Kävelään vielä vähän matkaa tonne ja kävelään tonne koskelle ja sitten kävelään takaisin. Ja just puhuttiin siitä, että sitten viimeisellä kerralla tullaan ehkä tänne takas, kun sitten on lämpimämpää ja on sulanut oikein kunnolla, niin sitten päästään kävelemään tota ihanaa maisemaa, tota koskireittiä, mutta se on vielä niin märkä, ettei viitti mennä. Tää on nyt 3. kerta. Meillä on vielä 3 jäljellä tämän jälkeen. Niin, kyllä. Ensi kerralla mennään taas Kuusijärvelle. Joo, niinhän se oli. Se voi olla vähän liikaa monille. Tie muuttui tällaiseksi kivikkoiseksi, vähän hankala kävelyiseksi, mutta kyllä tässäkin kävelee. Yritin jos puhua Johanna ympäri, että mä olisin jäänyt tonne venaamaan, mutta kävellään nyt, kun ryhmänohjaaja käskee. Tuo Johanna on niin hyvät semppari, että mun olo tulee tyytyväiseksi nyt sitten taas, kun mä saan aikaiseksi tässä käveltyä Johannan tsemppaamana. Hän osaa niinku ilman ruoskaa ruoskia mua saavutuksiin. Täällä on hieno Vantaakoski. Vantaa jokikai se on, mutta aika koskimainen se tässä kohtaa on. Arto ja Petri. Muu ryhmä haluaisi lähteä seikkailulle ja mennä tuolta. Eikö jaksa? Sanoks Arto niin? Onko se varma, että sitä kautta pääsee? Ei ole varma. Sen takia se on seikkailu. Se on varma, että sitä kautta pääsee, mutta se ei ole varma, että kuinka ei märkää se on. Mä oon sitä mieltä, että mennään takas. Otetaan varmaan päälle. Eriyttää. Jos mä menen toisen ryhmän kanssa tuolta ja te 2, te osaatte ton tien. Joo. Ja me mennään sinne ravintolaan. Johonkin sinne. Kahvilaan. Onks Arton kaikki hyvin? Se on, Arto valitteli vähän, että jalat on kipeät, otti kipeät vähän rasitti. Mulle itse asiassa mulla on aika hyvä olla. Oho. Nyt ollaan kävelty ainakin meikäläisten osalta. En tiedä mihin ne toiset lähti seikkailemaan. Ne kuvittelee löytävänsä reitin tuolta Vantaajoen kosken vartta pitkin tänne takaisin Altealan tilalle, missä me ollaan nyt tässä ravintola. Mikä tää oli? Vihtori. Johannalla on meille kahvia sitten ja mulla on onneksi omia eväsleipiä ja vettä, juustoja ja meetwurstia. Talonhaltijalan kisu. Nyt se tuu tänne pääsit videoon. Kyllä kisut on niin lutusia. Haistatko meetwurstia? Vai juustoako tekis mieli? Sieltä ne seikkailusankarit tulee, mä veikkaan vähän, ettei ne löytänyt mitään toista reittiä. Joutuvat palaamaan takas. Tulitteko täsmälleen samaa reittiä takas? Ei tultu. No hyvä. Niin hienoa koskireittiä. No hienoa, hyvä Ja sitten. sitten toi ihan vikapätkä jouduttiin tulemaan samaa reittiä, kun oli niin märkä. No niin. Teino sitten. Vapaa huppi. Anna mennä vaan. Mulla on omat eväät. Sarjanna, sä joit mun. Jos kerran riittää, tuossa on niin paljon kauramaitoa, että se riittää meille ihan paljon. Ei nyt. Hei, ihanaa. Kippis. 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 Kyllä kävely teki taas hyvää. Istumiseen saakka, sit se lähti rullaamaan.
Ai niin, olisiko mun pitänyt pitää meille alkuverryt? En mä tiedä, mutta mulla. Mä tarvitsen alkuverryt. Ihan tarpeeksi saatiin verryttelyä. Ensi kerralla pitää. Mä laitan tänne. Verryttely vie helposti mehut pois. Multa ainakin. On niin kiva kisumisu, rauhallinen kisumisu, niin mitäs sä siellä näet? Jos mä tuun vähän silittämään sua. Vähän silitä. Vähän silittää tuolta. Eikö saa silittää? Niin äsken kun käytiin tuolla alhaalla, niin mä kerroin, että tuolla koskella, niin tuolla menee sitten se silta mitä tultiin, niin tuolla menee semmonen kiva luontopolku sitten, että sitä pitkin pääsee myöskin sinne sillalle, että ei tarvitse tätä kävellä, mutta näytti aika märältä, että ei mennä nyt. Kesällä voisi olla hieno Kesällä. Kesällä te olisitte päässyt tuolta rantaa pitkin tännekin saakka. Niin, ja voi olla, että ensi kerralla kun tullaan, jos tullaan sillä viimeisellä kerralla, niin sitten käydään nämä kaikki. Huhhuh. Yes. No. Nyt on 3. reissukerta tehty ja ainakin kuvaajan olo on liikunnan jälkeen taas tosi virkeä ja pirtsakka. Vielä 3 kertaa. Todella kiva reisi. No hei Johanna, briefaas vähän tätä meidän 4. kertaa. No niin, eli tänään me luontoliikunnan aiheena on ihan tommoista luontoliikuntaa, että me lähdetään taas Kuusijärvelle toista kertaa nyt, mutta tänään meillä tulee aika paljon kävelyä jo siinä. Taas me mennään bussilla sinne, me kävellään tästä bussipysäkille, matkustetaan bussilla Kuusijärvelle ja sitten sit siellä me kierretään se Kuusijärven ympäri ja siellä otetaan toki taas sit video. Ja sitten tässä just pakkaillaan, että sitten laitetaan grilli kuumaksi ja jokaiselle retkiosallistujalle tulee reppuun vähän jotain kannattavaa. Tiimityöskentelyllä tässä mennään. Mitä makkaraa? Nyt en tiedä, että mitä ettei vaan hiilosta. Vähän parempi laatusta. Voi herra jumala, taitaa muuten No se kelpaa. Hyvä. Virkka grillimaa. No se on ihan hyvä. Noniin, Kiva. yes. Sininen taivas. Sää on mitä suosiollisin. Onneksi meteorologit erehtyivät. Meillä on uusi ryhmäläinen, haistoi makkarahaju ilmeisesti, niin tuli mukaan Ella, opiskelijaharjoittelija. Johanna, munhan on tietysti kysyttävä heti, että monta makkaraa per lärvi. Riittävästi. No hyvä. Ootko YouTubesta katsonut kuinka nuotio sytytetään vai onko se, kuuluuko se sun koulutukseen? Se kuuluu kyllä koulutukseen ja joo. Ja joka miehen taito, naisen taito ei muutenkin melkein yleissivistykseen. Kyllä se kuuluu yleissivistykseen. Mulla on kotona puulämmitys, niin mä oon sitä tehnyt. Joo. Okei. Tuttuja maisemia. Tästä ollaan aikaisemminkin menty ja nyt mennään uudestaan toista kertaa. Sitä on turha toistaa, miten komea tuo ilma. Toivottavasti mun kännykkä ei mene rikki, kun mä kuvaan suoraan aurinkoon. Miksi se on? Hymyilevä joukko. Hyvinvointia liikunnasta, luonnosta ja ryhmästä voisi olla tämän ryhmän nimi. Vai mitä, Johanna? Hyvinvointia liikunnasta, ryhmästä ja luonnosta. No joo, toisaalta joo, mutta kun tää on se luontoliikunta ja tää on se kouluprojekti, no niin. Sitä varten. No niin, nyt ollaan Kuusijärvellä. Niin tehdään nyt sillä tavalla, että kävellään tuosta ton Kuusijärven kahvio ohi. Voitte ottaa pienen hengähdystauon siinä, istua muutaman minuutin, niin mä käyn hakemassa itselleni vesipullon, jonka unohdin kotiin, ja sitten sen
veitsen, millä mä saan, minkä minä myöskin unohdin ottaa mukaan. Niin istutaan siinä hetki ja sitten lähdetään kiertämään tää Kuusjärvi tosiaan ympäri ja sitten seuraavat kuvat onkin sitten, kun laitetaan grilliä, sytytetään päälle, päästään grillaamaan. Jep. Päästiin grillipaikalle. Ei tein edes mieli ehdottaa Johannalle, että mä jäisin tänne lepäämään, vaan mä oon kävelyintoa täynnä. Mä kävelin ensin Kuusjärven ympäri. Ei se kevät vielä niin pitkällä olekaan. Tää on vähän vaikea kulkusta maastoa. Eli nyt tultiin tähän näin ja nyt todettiin yhdessä, että tää on vähän jäässä vielä tää reitti, mitä ajateltiin mennä. Yhdessä tuumin päätettiin, että ei lähdetä tätä menemään liukastelemaan. Mutta nyt me mennään tuohon takaisin, mennään selvemmille vesille tonne, missä on hiekkaa eikä ole jäätä. Niin mulla on meille semmonen metsämieliharjoitus, mikä nyt sitten tehdään tämän sijaan, että lähdetään kävelemään. Metsämieliharjoitus. Loistavaa, pääpliin. No niin, eli jättäkää tähän turha painolasti. Voi ottaa takikin pois. Eli nyt olisi hyvä olla silleen, että on hyvä olo ja ettei ole turhaa painolastia ja ei ole liian kuuma tai liian kylmä. Ja nyt seuraavaksi niin tästä lähimaastosta ettikää joko puu tai joku asia. Se voi olla jotain, mitä te otatte käteen. Se voi olla ihan mitä vaan. Tai se voi olla puu. Koskekaa molemmilla käsillä tai yhdellä kädellä johonkin, mitä te näette täällä. Joku, mikä on tästä luonnosta. Menkää siihen, se voi olla tässä jossain aika lähimaastossa. Te voitte mennä makaamaan, te voitte mennä istumaan, te voitte seistä, te voitte olla ihan miten te itse haluatte. Okei? Minä istahdan pepulani tähän kiven päälle. Oho. Yes. Onko kaikilla hyvä? Tähän istumaan. Mitä tuoksuja ja hajuja me saamme tähän ympärille. Sitten ennen kuin puhutaan meidän aisteista, niin ottakaa siitä teidän asiasta, minkä eteen te tulitte, tai sitten jostain lähistöltä tästä. Ottakaa puusta oksia tai maasta käpyjä tai kiviä tai ihan mitä vaan. Ja kattokaa niitä ja miettikää, jos teillä on jotain murheita mielessä. Te voitte koskea niihin käpyihin, mihin te murheet otatte, tai sitten voitte ihan miettiä niitä teidän mielessänne. Ei tarvitse välttämättä olla koskea, te voitte myös katsoa vaan. Ja miettikää ne murheet siihen, mihin te koskette tai mitä te katsotte. Ja teidän tämänhetkiset murheet. Mitkä teitä vähän harmittaa tai mitkä tuntuu murheelliselta? Saako heittää jo murheet pois? Karistaa kaikki murheet mielestä. Nyt te voitte miettiä sitten niitä murheita, mitä te olette miettinyt. Ne voi olla isoja tai tämänhetkisiä, ne voi olla ihan mitä vaan, ne on teidän omia. Ja nyt te joko viskaatte, jos teillä on kädessä ne murheet, niin pitkälle kuin pikkuinen kantaa. Tai sitten te mietitte, jos ne on teidän mielessä, että ette koske. Sori Johanna, se oli vahinko. Ei se mitään. Ne pitää heittää pois täällä. Sä voit heittää niin pitkälle, laita oikein kunnolla siihen. Tai sitten mietitte ne mielessä pois. Ei se ihan niin pitkälle mennyt. Mä heitän tänne. Vähän pitkälle. Mä otin sen takia tää kepin, kun Älä sitä heitä tänne. Mun pitää olla joku. Aistitte eka kuulolla. Silmät auki ja silmät kiinni. Huomasitteko eron?
kuunteli. Silmät kiinni, kuulee helpommin. Paremmin kuulee kaiken. Eiks kuule? Joo. Keskittyy siihen kuuloon. Kyllä. Se on kumma juttu. Tuntuu, että ne moninkertaistuu. Tässä on vähän tylsä, kun kuuluu autoäänet. Se mua jotenkin vähän häiritsee. Kuuluu paljon luonnonäänet, kuuluu auton äänet. Luonto oli hiljainen ja ei linnutkaan laulaa. Pikkasen. Mä kuulin lintyä kyllä tosi paljon. Sitten mä kuulin, että tässä lähistöllä meni muita ihmisiä. Joo, ihminen kiinnittää huomiota ihmisten ääniin. Mulla on ehkä vähän huonompi kuuluu. Se minkä mä itse huomasin, että sit kun mä yritin haistella, niin mulla on nenä vielä niin tukossa, että mä en haistanut mitään. Se mua vähän harmitti. Haistoitteko te jotain? Tuliko tuoksua? No, havumetsän tuoksu raikasta. Joo. Kyllä on märkä maa tällä hetkellä, niin siitä tulee tosi voimakas tuoksu. Joo. Joo. Kyllä. Saiko kaikki heitettyä murheensa pois? Mä heitin melkein suopäin, mutta vähän yli meni. Kuule, se oli ihan hyvä. Eiliseen nähden, Teidän murheita, mulla on omiakin. eiliseen nähden mulla oli niin vähän murheita tänään, että mä en keksinyt edes mitään. No hyvä. Mä heitin tyhjän kepukan pois. No mut me joistain päästiin eroon. Eli nyt me voidaan vähän murheettomampana mennä niin tonne grillipaikalle grillaamaan. Makkarakin maistuu paremmalta, kun ei ole niin paljon murheita. Okei? Kiitos teille. Vielä ei ole grillissä mitään, mutta kohta partiolainen Johanna laittaa siihen tulemeen. Tiedättekö te mitä mitä mä oon niin monta kertaa kyllä sytyttänyt, kun mulla on kotona siis puulämmitys. Puusauna ja... Ai joo. Joo, oon tottunut. Niin mut tiedättekö te mikä oli täysin uusi, mikä siellä koulussa tuli mulle, että miten voi... Siis tampooni. Ja kun sen... No joo. Sitä voi niinku, tiiäks, käyttää siis Tuli sytty heti. Tuli sytty heti. Hyvä Johanna. Uploadit Johannalle. Ei jäädä ilman kuumaa makkaraa. Siis toistamiseenko se kahvipannu nyt hajosi, vuoti. No joo. Tässä on nyt kahvia. Eikö Helmi voisi niinku vink hommata sellaisia termospulloja, jotka ei vuoda? Pitää hommaa sellainen. Siis semmonen termos. Semmonen. Kato, Tässä mullahan vinkki. oli viimeksi oma mukana. Mullahan oli... Joo, mä heitän tän roskiin siis täällä näin nyt. En mä tätä kanna, mitä tämmöisellä tekee. Tuli on kyllä niin rauhoittava elementti. Siinä on jälkkäri ja nyt joutuu vähän odottelemaan sitä. Paitsi jos kotona palaa. Niin. Seppo on huumorimiehiä. Kuvaajakin haluaa toffee keksiä. Nyt tää lähti tästä. Noniin. Okei, eli lähtee pysäkiltä Mäkelärinne tämmönen kuin 66. Kävisikö teille esimerkiksi tämmönen, että me lähettäis ensi viikon tiistaina, niin tää bussi lähtisi 12.22, eli 22 yli 12. Sitten me jäädään Paloheinän jäähallilla, mistä me kävellään 500 metriä sitten sinne portaille ja sitten ne portaat ylös. Ja. Tuolla on kuulemma tikka jossa. Ei näy eikä kuulu, mutta tikka siellä on. No saattaa siellä tikka olla. Täällä me vietetään mukavaa päivää koko konkkaronkka. Siinä niitä herkkuja on tulossa. Maistuisi varmaan teillekin. Kyllä. Se on semmoinen ylimäärä. Mä sain 2,5 makkaraa. Mä sain enemmän mitä Johanna lupasi. No kun mä otin sarjannan puolikkaan. No sulle puiden kantamisesta puolikkaan. Ei voi syödä vielä, sormikin sattuu. Ei sitä kannata.
Siellä se meidän ihana ryhmänohjaaja menee. Kävelee reippaasti. No niin, hei Laura. Moi! Tervetuloa meidän ryhmään tänään. Ootko aikaisemmin harrastanut porraskävelyä? Olen käynyt, en ole harrastanut porraskävelyä, olen kyllä käynyt portaissa kävelemässä, mutta hyvin epäsäännöllisesti. No niin, kuitenkin jonkun verran. Missä oot käynyt kävelemässä? No itse asiassa nimenomaan tuo Paloheinän portailla, Okei. mihin ollaan menossa. Mitä luulet mulle 140-kiloselle, tuleeko olemaan rankka kokemus? No vaikea sanoa kyllä, mutta mennään sitä tahtiin, ettei käy liian rankkaa. Joo, näin tehdään. No niin, eli nyt kun me lähdetään sinne Paloheinän portaisiin, mun henkilökohtainen tavoite on saada kaikki te ryhmäläiset yhden kerran sinne portaiden ylös ja alas. Yksi kerta. Yksi ainoa kerta, No mutta jos sehän joku on haluaa mennä enemmän, niin voi, mutta yksi kerta. Vajaa 300 porrasta Ei muistaakseni. kokonaan. Vajaa 300 porrasta muistaakseni. Niin. Easy peasy. Yes, easy. Tää mäki ja tuollainen tie ja selostas nyt vähän Johanna tarkemmin. Eli, tuollahan on ne portaat, näkyy tuolla takana. Eli nyt me ollaan saavuttu tänne Paloheinään. Ja nyt meidän tarkoitus olisi lähteä tekemään porrastreeniä. Ja tavoitteena tosiaan on, että jokainen osallistuja yhden kerran pääsisi ylös noin portaat. Halutessaan saa tietysti mennä monta kertaa, mutta yksi kerta lähdetään siitä liikkeelle. Ja sitten, koska kunnon retkeen kuuluu aina kahvit, niin meillä on mukana myöskin kahvit ja keksit sitten. Ja minähän on kuormajuhto, kun kannan ne kahvit. Ja jotain syötävääkin siellä taisi olla pussissa. Ellei mä syönyt ne jo tuossa bussimatkalla. Hyvä. Lähdetään kattoo. Olemme jutun juurella. Siinä on mäkää kiivettävän. Tästä se lähtee. Liian kova vauhti mulla. Joo, mennään ihan. Ei olla kuin tämän vertaa vastuulta. Läpsy. Väliläpsy. Mä olin viimeinen, mä hävisin tässä skapaa. Joo, mutta tässä ei ollut mitään Mä oon skapaa. kilpailuhenkinen. Tässä oli itsensä kanssa skapa ja sä teit sen. No mä tein sen. Täältä on komeat maisemat täältä ylhäältä. Näkyisköhän täältä jopa toi Vallilan toimipiste. Ei näy tuossa puita edessä, mutta tuossa suunnassa se jossain olisi. Siellä rupesi porukka vielä voimailemaan. Sen ehkä voi saada. Oi, tää on hirveän painava. Se meni. Nyt oli puhe vaan porraskävelystä, se riittää. Vähän ylisuoritetaan nyt. Ylikuntoon menee kyllä. Semmonen sääntö, että täältä tullaan ja sitten tätä reunaa mennään pois. Eli Oikein tullaan tähän pois. reunaan. Joo. What goes up must come down. Niin, älä nyt kompastu kun kuvaat. Sinne ne toiset meni toista kertaa. Minä ja Arto jäätiin tänne alas odottamaan. Saadaan kohta kahvia ja jotain pullaa. Laura tekee jonkun sirkustemppu. Niin. Kuuluu ruks, naks. Joo, se on hirveä. Se parantaa ryhtiä ja... Selkänikamat suorit. Mä otan Petri täältä. Rennot selkänikamat, niin ne riippuu hyvin. Noin pieni paperipussi ja riittää meille kaikki. Siellä on mun mielestä piti laittaa yhdet kaikille. No niin. Täällä porukka innostui kuuntelemaan vähän muutenkin kuin porraskävely. Kiva. Joo, siinä on meidän ryhmänohjaajalla vähän pilviaggressioita. Piileviaggressioita. Tää tuntuu kivalta. Tässä pitää tehdä kyykkyjä.
Se on paha. Lähtee liian Se lähtee menee hirveetä vauhtia muuten. Tossa olisi ollut kahvilakin. Ensi kerralla kun tullaan, niin mennään tuohon kotaan tai kahville. Täällä riittää vempelettä jos vaikka minkälaista. Täältä voisi saada hyvä sisältö. Ne nyt innostu kuntoille oikein urakalla tuolla. Mulle riitti se pakollinen kuvio, porraskävely. Tänne pitää tulla erikseen sillä tavalla, että tullaan kuntoilemaan kuntolaitteella ja ne on pakollisia kuvioita. En minä tee muuta kuin ne pakolliset kuviot, mitä on vapaaehtoisia, vapaavalintaisia. No pakotetaan sut nyt koittamaan yhtä laitetta. No hyvä, ja otetaan kuvaakin siitä. Todellakin. Noniin. Pidän repun päällä. Selvä. No tää on easy. Hyvä Petri. Eihän tässä on painoa kuin 5 kiloa. Joo, mä laitoin sen tiedon tälle. Joo. No niin, nyt on todistusaineisto. Meinasin, että onko painoraja. No ei näytä olevan. Ei oo painoraja. Lapsi on terve, kyseli. Joo. Hei Heidi. No moikka! Olet kuulemma Johannan mentori hänen luontoliikunnan edistämisryhmässä ja tulet ensi viikon tiistaina mukaan, kun menemme toista kertaa Haltialan kotieläintilalle. Lämpimästi tervetuloa mukaamme. Kiitos paljon, ihana päästä mukaan. Kysyisin vielä, minkälainen suhde sinulla on luontoliikuntaan? Tuleeko sinun liikuttua luonnossa? Tulee. Siis nykyään ei ehkä niin paljon mitä pitäisi ja mitä haluaisin. Et luonto on mulle tosi tärkeä. Se antaa paljon voimaa. Voimaa ihan niin hyvinä kuin vähän huonompinakin hetkinä. Ja luonnosta jotenkin saa aina energiaa itseensä. Että semmoisena jopa elämässä niin kuin vaikeinakin aikoina, niin se, että on saanut itsensä sinne luontoon, niin se vaan kummasti piristää mieltä ja jotenkin lisää niitä voimavaroja. Että tosi tärkeä osa mun elämää kyllä, päivittäin ja viikoittain. No niin, ensi viikkoa siis. Ennustavat muuten poutasäätä. Mahtavaa, tosi kiva lähteä kaikkien kanssa sinne ulkoilemaan. Nähdään, moikka! Kohta Johannan viimeinen ryhmäkerta alkaa. Mä odotan kauhistuneena tätä viimeistä kertaa, jossa kävellään ehkä jotain 4 kilsaa, mutta sinänsä myös haikeena lopetan tämän ryhmän. Tää on ollut kiva ryhmä. Täällä on kävelysauva menossa. Artolle yritetään löytää sopivia sauvoja. On liian pitkiä ja liian lyhkäisiä. No niin, Arttulle löytyi sauvat, Sarjanalle löytyi kuulemma sauvat ja kuka se oli vielä? Sauvat, Heidille löytyi sauvat. No niin, hyvä. Johanna, mikä on fiilis? Viimeinen kerta. Nyt on viimeinen kerta. Tänään me lähdetään taas Haltialla, olen kerran aikaisemmin joutu siellä. No nyt meillä on mukana sauvat. Ja sitten mä käyn jossain vaiheessa sauvakävelyhyötyjä. Ja käydään kävelemässä tähän mennessä pisin lenkki. Mutta meillä on ihan mahtava ilma. Ja sitten loppuun käydään siinä vanhassa Pehtorissa tietysti kahvilla. Okei. Heidi tulee meidän mukaan, mutta hän tulee sinne autolle, että tapaamme siellä. Sä kerrotkin sauvakävelyhyötyjä jo eka kerralla ja sää on tosiaan komea. Mullakin on shortsit. Sopii kuntoiluun hyvin. Mulla on vähän haikea fiilis, kun tää loppuu. Niin, mullakin. Se on nyt ensi vuonna siellä. Täällä tavattiin matkan varrella kissa, kun ollaan Haltilaan menossa. Bussissa on kissa. Mä katsoin itse uutista. Ne olisi hyvä olla tämmöisessä kulmassa, että sä saat tavallaan sinne sitten näistä jotain niinku hyötyä. Niin 90 asteen kulma. Niin 90 astetta. On niin hienosti, että ei meinaa saada käteen. Ja sit vaan sieltäkin. Sauvakävelyn hyödyistä pitää sanoa sen verran, että tää on kokonaisvaltainen laji, niin tää ottaa kokonaisvaltaisesti, tää ottaa hartialinjaan, sitten tää ottaa tietysti jalkoihin, käsiin. Sä teet niinku sun koko kroppa tekee nyt töitä. Sitten
tässä voi oikeasti vähän yrittää keskittyä siihen, että sulla on hyvä ryhmässä. Arsia takana, pää ylhäällä ja lievittää stressiä. Kalorit kuluu, että jos haluaa vähän pudottaa painoa tai on se kalorien kulutus se, sitä tää tekee. Tää on nivelille ystävällinen laji, että jos vertaa esimerkiksi juoksuun. Juoksussa kun tulee tää tömähtävä askel, tässä ei tule, mutta tässä saa kuitenkin koko kropan liikkeen. Mutta anteeksi, tiedätkö mitä juoksu vahvistaa luustoa? Se on totta. Nimenomaan tarinat vahvistaa luustoa. Kyllä, mutta sitten esimerkiksi jos puhutaan vaikka kovin ylipainoisesta ihmisestä, niin sit juoksu on kyllä tosi niin kuin huono laji siinä mielessä. Niin, silloin. Katsokaa Johannan sauvakävelytyyliä. Siinä on rytmiikkaa. Taitaa olla oikea oppista. No niin Heidi, eikö se ole mukava päästä sieltä toimistosta vähän ulos työskentelemään? On ihana olla täällä ulkona. Sitten mä kysyisin, että mikä se sun roolis oikeastaan onkaan tässä? Tässä ryhmässä mä oon Johanna ohjaajana. Joo. Kyllä. Se Opinnoissa ohjaajana, mentorina, mikä se sinne nyt on kirjattukaan. Sä kriittisesti arvioit Johannan suoritusta tällä vikalla kerralla. Mä tulin arvioimaan sitä, miten hän vetää tämän ryhmän teille. Hyvin hän on tähän asti vetänyt. Mä uskon sen, kyllä. Eihän noista sauvoista ole kuin haittaa. Minähän sauvoja käytän. Sarjana, sä kävelit lauantaina vissiin sen 5 kilsan reetin Helmin ryhmän kanssa. Joo, se oli tosi kiva. No niin varma. Eikö tuu raskaaksi kävellä nyt sitten tiistaina heti? Eikö nyt me ollaan treenattu. Aha, no niin, okei. Ryhmästä täällä on kiva meininki, ihana keli, ihana porukka. Joo, ja niin kuin äsken sanoin, niin ihana, että Johanna opiskelee tämmöisen tutkinnon, me saadaan Helmiin lisää luontoa ja liikuntaa ja luonto on tärkeä. Joo, lisää tällaisia ryhmiä vaan Helmi. Kyllä, varmasti Johanna meille jotain kivaa keksii ensi vuonna. Muistaaks kukaan tämän kosken nimeä? Ruudinkoski. Ruutinkoski, okei. Se on valkovuokkoaika jo. Täällä on enemmänkin valkovuokkoja. Äitienpäivähän oli just toissapäivänä, niin eikö se ole äitienpäivä kukka? Nyt voidaan sanoa, että olemme täällä luonnon keskellä. Anteeksi, kiirehditäänkö jo kahvilla? Nyt nautitaan luonnosta. Okei. Nyt on reitti kaareutuu joko tonne tai tänne. Mua kiinnostaisi tällä kertaa riski. Mennään tänne. Tässä on kiva silta. Entäs jos siinä tulee useamman kilometrin poikkeama? Ei, mutta pääseehän tästä tohon suuntaan. Mulla ei suuntavaisto petä. Voidaan me ottaa. No sitten ei mennäkään. Jos viimeksi niin erkaannuttiin, mutta nyt ei erkaannuta. Voi ei, nämä rapputreenit tekee mun pepulle pahaa. Nyt me ollaan viimeistä kertaa luontoliikkumassa Haltialassa ja tää loppuu tää meidän ryhmä nyt sitten tähän. Minä kiitän kaikkia mukana olleita. Kiitos. Ja ensi syksynä uudestaan. No niin, koitan päästä. Saako hakemuksen jo lähettää? Kohta saa lähettää. Kiitos kaikille ryhmäläisille, oli mukavaa teidän kanssa. Kiitos. Kiitos, että teitä sai kuvata.